tervetuloa tänne verkkouutisten kuntavaalidebattiin. Meillä on tänään täällä paikalla edustaja Antti Häkkänen kokoomuksesta ja edustaja Leena Meri perussuomalaisista. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Kiitoksia. Aloitetaan ajankohtaisella asialla, eli sotella. Oppositiopuolueet ovat jättäneet tästä välikysymyksen. Jos kuitenkin näin käy, että hallitus tämän mallin ajaa läpi, niin pitäisikö teidän mielestä tähän sote-uudistukseen palata ensi vaalikaudella, jos perussuomalaiset tai kokoomus tai molemmat ovat hallitusvastuussa? Totta kai pitää palata, että soten suurimmat ongelmat tietysti on se, että se ei tätä hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuuden isoa ongelmaa, eli sitä, että rahat ei riitä menoihin, niin se ei sitä nyt edesauta. Eli menokasvu kiihtyy tällä vasemmistohallituksen sote-mallilla, niin siihen pitää tehdä kyllä korjaukset. Ja toinen iso ongelma, mikä pitää sitten tietysti korjata, on se, että tässähän nyt palvelujen saatavuus tulee heikkenemään tavallisilta kansalaisilta, keillä ei ole tällaista terveysvakuutusta tai työterveyshuoltoa, niin sinnehän pitää sitten pystyä lisäämään tätä yhteistyötä myös yksityisen palvelutuotannon ja järjestöjen kanssa, jotta sitten niin kuin niitä peruspalveluja on saatavilla. Että niin nyt vähän tämmöinen ideologinen rajoittaminen aiheuttaa sen, että ihmiset ei saa palveluja, hoitojonot kasvaa. Että kyllä se tämä korjauspaikka on. Miten iso korjaus tähän pitäisi mennä? Tekisikö kokoomus koko mallin uusiksi? No se on katsottava sitten vähän niin kuin arkijärjellä, että missä pisteessä sitten ollaan parin vuoden päästä, että minkälaiset rakenteet on niin kuin luotu, minkälainen niin kuin mahdollisuus niitä on ylipäätään purkaa, että se on katsottava sitten näin, mutta että ainakin nämä tietyt sisällölliset kysymykset, ne on korjattava ja sitten tietysti katsottava ylipäätään, että meneekö tämä nyt läpi ja millä siirtymäajalla ja voimaantulolla, että sitten on niin kuin isojen muutosten paikka. Voisitko vielä tarkentaa, mitkä sisällölliset kysymykset pitäisi laittaa uusiksi? No suurin on tietysti se, että siis tämä sote-uudistuksen päätarkoitus, eli se, että kustannukset eivät kasva ihan näin, vaan vähän loivemmin, niin se pitäisi saada se kustannusten kasvuhillintä kuntoon. Ja nythän asiantuntijat sanoo, että kustannukset itse asiassa kiihtyy niiden kasvu. Niin tämä on ensimmäinen tärkeä, sitten tämä palvelujen saatavuuden parantaminen peruspalveluissa niille, keillä ei ole työterveyshuoltoa tai terveysvakuutusta, eli eläkeläiset, pitkäaikaissairaat ja muut. Ja sinne pitäisi käytännössä palvelusetelien antamista lisätä ja hoitotakuuta nopeuttaa niin, että nämä hoitojonot ei pitäneet. Nämä on ne sisällölliset uudistukset. Otetaan perussuomalaiset tässä vaiheessa jo mukaan, niin mitä mieltä perussuomalaisissa ollaan tästä hallituksen sote-mallista? Mikä on sen pahin ongelma ja miten perussuomalaiset tämän muuttaisi, jos olisi ensi vaalikaudella hallitusvastuussa? No tietysti yritetään vaikuttaa jo nyt, et ei ole kirvestä kaivoa vielä heitetty, vaikka hallitus tätä runttaakin. Tämän ongelma on se, että aina sanotaan, että tätä sote-uudistusta on nyt kymmeniä vuosia valmisteltu ja joskus se pitää saada loppumaan. Ja tuntuu siltä, että sillä ei ole enää merkitystä, että minkälainen se oikeastaan on tai mitä se maksaa. Et joku vai saisi nyt sulan hattuun siitä, että saadaan jonkunlainen sote-uudistus. Ja meidän näkemys on se, että tässä luodaan uusi hallinnon taso, eli puututa niihin ongelmiin, joita piti lähteä korjaamaan. Se, että ihmiset pääsisivät nopeammin hoitoon ja myöskin se, että saadaan taitettua sitä kustannusten kasvua. Ja tätä kustannusten kasvua, niin tätähän tulee nyt joka tuutista, että tämä suorastaan räjähtää käsiin nämä kustannukset ja hoitoon ei pääse. Itse olen lakivaliokunnan puheenjohtaja ja me annettiin tästä sotesta lausunto. Ja jopa tuomioistuin puolella, hallinto-oikeuksissa ja markkinaoikeudessa, tulee käymään niin, että tulee ensinnäkin väliaikaisia miljoonakustannuksia ja pysyviä. Et kertoohan se tästä järjestelmästä, että joudutaan odottamaan paljon lisääntyviä oikeudenkäyntejä. Ja myöskin se, että ei ole mitään kustannusarviota siitä, että kun näitä sopimuksia taannehtivasti joudutaan irtisanomaan, mitä se maksaa. Että hyvin on heikosti valmisteltu. Ja vielä oikeastaan sanoisin sen, mikä on minusta hallitukselta todella epämääräistä, on se, että tässä ei niin kuin, totta kai jos joku hallitus haluaa viedä joku asia ripeästi eteenpäin, heillä on siihen oikeus, mutta ei kuunnella asiantuntijoita ja sitten se, että valiokunnalle ei anneta riittävää aikaa perehtyä. Nythän on niin, että sosiaali- ja terveysvaliokunta kokoontuu siellä suurin piirtein aamusta iltaan ja eduskunnassa on sellainen käytäntö, että kun meillä on aamupäivä ja iltapäivävaliokunnat, niin edustajilla on oikeus istua sekä aamu- ja iltapäivävaliokunnassa. Nythän siellä
puheenjohtaja Lohen johdolla on runtattu muiden valiokuntien päälle. Olen itsekin tästä edustaja Lohelle usein sanonut, mutta kintaalla viitataan. Ei välitetä muusta eduskunnan toiminnasta. Kyllä, tämä on juuri näin, että kritiikkiä on laajalti esitetty myös asiantuntijapiireistä, mutta mikä on perussuomalaisten vaihtoehtoinen sote-malli? No, meillä ei ole mitään tämmöistä semmoista mallia, että minkälainen rakenne tai hallintohäkkärä tehtäisiin, vaan me haluttaisiin perehtyä siihen sillä tavalla, ja että me todellakin korjattaisiin niitä kohtia, jotka on rikki. Se, että ihmiset pääsisivät nopeammin hoitoon. Nythän se on kokonaan unohtunut, kun tässä mennään tämä rakenne ja laiva edellä. En pitänyt sitä viime kauden mallistakaan henkilökohtaisesti kovin paljon, vaikka hallituksessa silloin aluksi oltiinkin, koska minua on koko ajan huolestuttanut tämä, että mitä hyötyä siitä on, että me saamme uuden hallinnon, jos niitä hoitavista käsistä on koko ajan pulhaa. Onko teillä jotain konkreettista esittää, että mitä ensi vaalikaudella etenkin korjaisitte tässä sotessa, jos tämä nyt kuitenkin menee läpi? No, kun tässä on se ongelma, että kun tämä laiva ja sen sisältö on melkein rakennettu jo ennen seuraavia eduskuntavaaleja, jos tämä läpi näin menee. Ja siihen tulee väliaikainen hallinto, tulee maakuntavaalit tai aluevaalit, mitkä ne nyt on nimeltään, siinä on satsattu miljoonia. Niin se, että me purettaisiin se, siellä on ehkä kunnat purkanut rakennetta, ei ole ehkä mihin palata. Et niin kun se on se ongelma. Totta kai sinne voi tehdä sisällöllisiä ongelmia, mutta nythän se päätetään, mikä se rakenne on. Ja jos me sitten ensi kaudella ilmoitettaisiin kenen kanssa hallituksessa, ollaan, että pannaan tämä tästä poikki, niin siellä on valittu maakuntavaltuutetut, miten heille käy, tai aluevaltuutetut, mitä heillä on nimeltään. Et se on nyt tai ei koskaan. Sen takia mä en pelkästään haluaisi keskustella siitä, että niin kun mitä ensi kaudella, vaan siitä, että miten me saataisiin tämä hallitus tajuamaan, että nämä virheet pitäisi korjata nyt. Tässä on mahdollisuus hallituksen vielä asiaa miettiä. Mutta mennään sitten toiseen aiheeseen, talous- ja työmarkkinapolitiikkaan. Teidän puheenjohtajanne Jussi Halla-aho piti viime viikonloppuna puoluevaltuustossa puheen, jossa hän otti esille näitä asioita, mitä AY-liike on vastustanut. AY-liike on vastustanut heikennyksiä työttömyysturvaan, irtisanomissuojaan, paikallisen sopimisen lisäämistä ja työehtosopimusten yleissitovuuden purkamista. Jussi Halla-aho sanoi myös, että me emme kuitenkaan elä enää siinä maailmassa, jossa nykyiset työntekijää suojaavat mekanismit rakennettiin. Oliko tämä Leena Meri jonkinlaista pyrkimystä kalastella kokoomuksen vesillä näin kuntavaalien alla, vai onko perussuomalaisissa nyt, ollaanko siellä aidosti havahtumassa siihen, että ikääntyvä Suomi tarvitsee työmarkkinauudistuksia? No, työmarkkinauudistuksia tarvitaan aina, mutta mä olin itse läsnä puoluevaltuustossa ja sitten rupesin näkemään erityisesti näitä sosiaalidemokraattien uutisointia ja oli vähän yllättynyt, että onko mä ollut kuulkaa samassa kokouksessa. Minä kuulin sen viestin niin, että puheenjohtaja, niin kuin sen voi nähdä mistä tahansa teksteistä ja nauhoilta, niin puheenjohtaja kertoi, mihin poteroon AY-liike on mennyt. Hän luetteli kaikki ne, mistä ei voi joustaa, ja se lista on loputon. Hän toi esille sen, että maailma on muuttunut ja valuutta ei voi joustaa. Hän toi esille näitä ongelmia ja totesi, että nämä edut ovat sinänsä ymmärrettäviä, mutta kaikesta ei voi pitää kiinni. Samaten hän toi esille, mitä hän odottaa työnantajilta. Hän koki puheessaan, että työnantajatkin ovat poteroituneet toiseen reunaan, eivätkä halua joustaa missään. Ja hän totesi näin, että jos kumpikin haluaa kaiken, niin lopulta käy usein niin, että ei saa mitään. Et en kokenut, että hän olisi mitenkään muuttanut linjansa niin, että hän olisi nyt yhtäkkiä keksinyt jotain aivan uutta, vaan minusta Halla-aho on aina nähnyt erittäin rationaalisesti sen kokonaisuuden, että neuvotteleminen on sitä, että kummankin pitää tasapuolisesti saada jotain. Toinen ei sanele ja toinen ei alistu, mutta totta kai pitää joustaa asioissa ja olla esimerkiksi jonkinlaista edunvalvontaa hyvinkin pienissä yrityksissä, jotta ei tule sellaista tilannetta, että henkilökunta kokee olemassa yksin. Mutta en nähnyt tässä semmoista, mitä sosiaalidemokraatit erityisesti ovat nyt liputtaneet, että puheenjohtaja on jotenkin muuttanut linjaansa. Niin, se on ihan totta, että Jussi Halla-aho otti esille myös elinkeinoelämän ongelmat, tai että elinkeinoelämä pitäisi myös huomioida nämä työntekijöiden oikeudet ja näin. Ja sitten hän lopetti, että tämän keskusteluosion, että keskeinen tulppa on keskinäisen luottamuksen puute näiden työmarkkinaosapuolten välillä. Oliko tässä Antti Häkkänen nyt jotain uutta? Monet hallitukset ovat pyrkineet edistämään näitä työmarkkinaosapuolten keskinäistä luottamusta. Niin, kyllä luottamus on yksi asia ja sitten toinen asia on se, että pärjääkö Suomi, eli tehdäänkö oikeita asioita. Et eihän se luottamus lopulta auta, jos ei tehdä niitä tarvittavia uudistuksia, ja siitähän on kyse
Suomen kansantalouden ydinongelmissa, että meidän työllisyysaste ei ole sillä tasolla, missä Ruotsissa, Tanskassa ja Saksassa on. Ja kun meidän työllisyysaste ei ole niin korkealla, niin silloin meidän elintaso ja palvelut, eläkkeet ei ole yhtä korkealla tasolla kuin näissä muissa maissa. Ja sen takia niin mä itse vähän pintapuolisesti katsoin Halla-ahon puhetta, mutta että hänhän puheessaan enemmänkin oli vähän tämmöisellä sosiaalidemokraattisella ajatuksella, että hän kuvaili, että eikös nämä työmarkkinajärjestöt täällä sitten voisi nyt vähän paremmin neuvotella näitä asioita. Oliko siinä konkretiaa, että jos ei tee, niin perussuomalaiset tekee? En mä tällaista konkretiaa siinä siis huomannut suoranaisesti. Tai jos sellaista on, niin se on tietysti hyvä sanoa, että ajetaanko konkreettisia työllisyyskeinoja. Viime hallituskaudellahan me kokoomuksen, keskustan, perussuomalaisten kanssa tehtiin konkreettisia työllisyyskeinoja ja se oli hyvä linja. Ja viime kädessä se on se suomalaisen yhteiskunnan ydinkysymys. Mikä porukka, mikä puolue kykenee tekemään konkreettisia päätöksiä ilman, että edunvalvontajärjestöt välttämättä on samaa mieltä. Eli kuka tähän pystyy? Ja mä en siitä puheesta vielä ihan havainnut sellaista niin kuin kyvykkyyttä. Ja nyt kun tuli vastaisku, niin näköjään siinä niin kuin pitäisi ainakin tehdä selväksi, että onko siihen valmiutta. Mä ymmärrän, että yhteistyötä pitää hakea aina ja konsensusta, mutta viime kädessä sitten eduskunnalla, kansanedustajilla on perustuslaillinen velvollisuus pitää suomalaisten asiat kunnossa ja se edellyttää niitä toimenpiteitä sitten, vaikka niitä ei kaikki edunvalvontajärjestöt sitten kannattaisikaan. Eli itse tulkitsit, että perussuomalaiset ei nyt olisi muuttamassa linjaansa näissä työmarkkinauudistuksissa, kuten Leena Merikin antoi ymmärtää, että perussuomalaiset esimerkiksi on tällä vaalikaudella vastustanut myös sitä, mitä Sanna Marinin hallitus päätti tästä eläkeputken poistosta ja eivät kannata myöskään yleissitovia työehtosopimuksia. Ja niin, siis en mä perussuomalaisen linjaa omia juttuja, mutta jos katsotaan, että viime syksyllähän me tehtiin yhteinen työllisyysvälikysymys, jossa oli näitä konkreettisia niin kuin työllisyyskeinoja, mutta siitä taisi tulla sitten huutoa perussuomalaisten kentältä jonkin verran, niin nyt sitten kehysriihen yhteydessä, kun tehtiin uusi työllisyysvälikysymys, niin siinä ei nyt sitten haluttu olla, ja sitten enemmän listattiin näitä työllisyyskeinoja, mitkä ei käy, kuin niitä, mitkä käy. Jokaisella puolueella oma linja, mutta en mä vielä tuosta Halla-ahon puheesta kyllä sellaista niin kuin kovaa konkretiaa nähnyt, että tekisivätkö perussuomalaiset näitä tekoja. Kyllä se oli enemmän siitä, että miksi ei joku muu tee työmarkkinajärjestöt niitä toimenpiteitä. Mutta että sitten se niin kuin viime kädessä niin kuin puolueiden kyvykkyys tehdä sitten ne ratkaisut, niin se edellyttää sitten niin kuin konkreettista toimintavalmiutta myös siinä tapauksessa, jos ei ole kaikki järjestöt samaa mieltä. Puhutaan tästä työperäisestä maahanmuutosta. Se on nähty sellaisena asiana, jossa perussuomalaisilla ja kokoomuksella on erilainen näkemys. Kokoomus on korostanut sitä, että Suomi tarvitsee työperäistä maahanmuuttoa väestön ikääntyessä, ja perussuomalaiset on kiinnittänyt huomiota halpatyövoimaan ja siihen, että maahanmuuttajat eläisivät sosiaaliturvan varassa. Onko tämä ristiriita ylitse pääsemätön, jos kokoomus ja perussuomalaiset olisivat vaikka seuraavassa hallituksessa? Leena varmaan voi pitkän monologin. Ei me nyt olla näin yksityiskohtiin tietysti missään vielä keskustelussa käyty. En ole itse puolueen puheenjohtaja, mutta sikäli mikäli puolueen puheenjohtajan näkemyksen ja eduskuntaryhmän näkemyksiä tulkitsen esimerkiksi tästä meidän puoluevaltuuston kokouksesta, niin Jussihan sanoi, että ensinnäkään hän ei niin kuin pidä siitä, että Petteri Orpo tuli julkisuuteen aika paaluttamalla, miten hän asiat tekisi, jos perussuomalaiset tulisi, mutta hän totesi, että vastaan tähän näin, että maahanmuuttokysymykset ja EU-fantsuttelu, ihan suoraan mitä hän itse totesi, on sellaisia kynnyskysymyksiä, koska ideahan ei ole se, että pääsee hallitukseen. Näemme, mitä esimerkiksi keskustan tilanne on tällä hetkellä, niin sehän on juuri Aisan kannattaja. Ei se, että on ministerisalkku ole tavoite, vaan se, että muutetaan Suomea ja tuodaan niitä ajatuksia esille, mitkä on. Että se on sellainen kysymys, että mä en oikeastaan ymmärrä sitä, että kun kokoomuksella on tämä taloudenhoitopuolueen, niin kun, että tuotte sitä esille,
Ja jos työperäinen maahanmuutto on sellaista, että se rasittaa meidän sosiaaliturvajärjestelmää asumistukien, toimeentulotukien muodossa, niin miten se palvelee viime kädessä julkista taloutta? Esimerkiksi Ruotsissa kokoomus on samoilla linjoilla kuin me, että siellä pitäisi olla tietty tuloraja näihin maahan saapuville henkilöille. Että siellä kokoomus on vähän toisenlaisessa näkövinkkelissä kuin te täällä. Niin, mitä mieltä kokoomus on tästä perussuomalaiset haluaisi, että olisi tämä 3000 euron raja tuloissa? No joo, ensinnäkin siis tämä tietysti maahanmuuttotermi kategorisesti on vähän niin kuin hankala sellaisten ihmisten osalta, ensinnäkin, jotka tulee vaikka EU-sisältä, tulee työtä tekemään Suomeen, tulee vaikka perheensä kanssa, tekee töitä sellaisissa ammateissa, jossa ne on vaikka jossain insinöörinä tehtaalla tai jossain muussa tehtävissä. He on työtä tekemässä Suomessa. No, missä se raja sitten menee EU- ja ETA-alueen ulkopuolisten osalta? Eli matalammin koulutetuissa aloissa, siitä ilmeisesti on kyse. Eli perussuomalaisetkin kannattaa, kun mä katsoin teidän papereita, niin perussuomalaisetkin kannattaa näköjään valtaosaa siitä työperäisestä maahanmuutosta. Että jos tullaan työn tai opiskelun tai jonkun muun kautta, sitten tullaan töihin tänne. Mutta nyt sitten tämä ETA-alueen ulkopuolelta tuleva maahanmuutto. Nyt en muista lukuja ulkoa, mutta viime vaalikaudelta muistelisin näin, että olisiko jotain 15 000 ollut yhteensä työn, opiskelun, muun kautta tuleva väki. Ja ETA-alueelta 3-4 000. Eli tavallaan tässä puhutaan niin kuin tietystä osuudesta, mikä perussuomalaiset vastustaa. Eli sen takia tässä on tietysti julkisuudessa iso metakka tästä asiasta, mutta jos katsoo ihan, että mistä lopulta niin kuin perussuomalaiset on eri mieltä, niin se onkin tavallaan se pieni osuus siitä matalasti koulutetusta ja ehkä pienempi palkka siis töissä olevasta porukasta, voiko tulla töihin Suomeen. Ja sen osalta meillä on tietysti erilaisia näkemyksiä, mutta kyllä mä itsekin edustan semmoista katsantokantaa, että suhtaudutaan tähän niin kuin kirkkaalla järjellä, että jos meillä kotimaasta ei ensin löydy työtä tekeviä ihmisiä tehtäviin, joissa ei ole vaikka varaa palkankorotuksiin, vaikka joku niin kuin, kausityöntekijä tai jotkut muut tavallaan, jos ei ole siis varaa palkankorotuksiin, niin sellaisissa tapauksissa, jos meiltä ei löydy kotimaasta työntekijöitä, ei siis ylipäätään löydy jollain vaikka tietyillä pohjoisen alueilla, niin sellaisissa tapauksissa se on välttämättömyys, että Suomessa yritystoiminta kannattaa. Ja että ylipäätään pystytään sitä tuotantoa järjestämään. Meillä on ihan selvä työvoimapula useilla aloilla, ja se niin kuin ei korjaannu pelkästään sillä, että luottaisiin vaikka tonni lisää, koska se ei, niin kuin, se ei ongelmaa ratkaise varsinaisesti. Mutta summa summarum, niin mä en näe tavallaan tätä, kun katsoo sen julkisen ison niin kuin viestinnän läpi tavallaan, että mistä perussuomalaiset on kriittisiä, niin sehän on pienempi osa sitä työperäistä maahanmuuttoa. Ei se ole niin kuin mun nähdäkseni mikään dramaattinen niin kuin ongelma. Niin, mitä vastaatte tuohon, kun Antti Häkkänen sanoi, että joihinkin paikkoihin kerta kaikkiaan työvoimaa ei löydy, niin miksi silloin ei voitaisi ottaa? No se on tietysti muualla vähän rakenteellisempi ongelma, mihin me ollaan myös yritetty. Antti tuossa aikaisemmin sanoi, että konkretia puuttuu. Kyllä mun mielestä Jussin puheessa ja meidän puheessa on ollut sitä konkretia hyvinkin paljon. Yksihän on siis työn verotus, asumisen ja elämisen kulut ja liikkumisen kulut. Eli ihmisiähän kiinnostaa se, mikä jää viivan alle. Ja me pystytään vaikuttaa siihen, että myös niin sanotusti bruttopalkaltaan matalammat työt kiinnostavat, jos ihmiselle jää rahaa elämiseen. Silloinhan sen palkan ei tarvitse joustaa. Jos esimerkiksi työtulovähennystä korotetaan ja kiinnitetään huomiota asumisen ja liikkumisen kuluihin. Tämä on yksi. Ja mitä esimerkiksi sanoin, mä ymmärrän myös tämän kausityöntekijän huolen, mutta meillä oli viime kesän tämmöinen ehdotus, että me oltaisiin esimerkiksi annettu ihmisten pitää työttömyyskorvaus, jos he menee näihin kausityöihin, mutta tämä ehdotus ei edennyt hallituksessa. Minusta se olisi ollut ihan hyvä idea kokeilla, että mieluummin sit pidetään suomalaisia työttömyyspäivärahaa, että eihän siinä mitään järkeä ollut, varsinkin kun tilanne oli se, että oli tämän viruksen liikkumisen kannalta rajojen yli niin kuin haasteita. Et kyllä niin kuin, mun mielestä se on yksi tärkein, mutta mikä mua ehkä vähän häiritsee on niin kuin kokoomuksen linjassa se, että teilläkin on eri laitoja. Että just tässä, niin kuin, tässä ympäristöpolitiikassa ja tässä liikennepolitiikassa, että toisaalta sanotaan, että bensan hintaa pitää alentaa, mutta sitten kuitenkin te olette sitoutuneet hyvin vahvasti näihin tavoitteisiin, että Suomi on hiilineutraali 15 vuotta aikaisemmin kuin muut EU-maat. Ja
tavallaan niin kuin mä haluaisin tietää, että mistä te sitten otatte sen hiilineutraalisuustavoitteen, kun kuitenkin todette, että bensa voi nousta tai että ei voisi nousta, mutta kuitenkin te olette mukaan. Mulla on, anteeksi, semmoinen vähän tunne, että on vähän niin kuin kaksilla rattailla, että tähän olisi kiva kuulla vasta. Ihan lyhyt kommentti Antti Häkkäseltä sen sanon väliin, että ilmastopolitiikkaa meillä ei ole tässä paneelissa aikaa paneutua. Sanon vaan lyhyesti, mä vähän laajensin, mutta nimenomaan se tähän liikkumisen kuluihin. Isot panostukset autokannan uusiutumiseen, autoveron keventämällä ja muuta. Ja sitä kautta löytyy se kokouksen resepti siihen, että autoilun kustannustaso pysyy edelleen kohtuullisena, mutta samaan aikaan päästöt vähenee. Eli me ollaan siis samaan aikaan huolehditaan siitä, että tulotasosta riippumatta ihmiset pääsee liikkumaan, mutta ei myöskään ilmastoa laiminlyödä. Mutta mitä tulee tähän työperäiseen maahanmuuttoon, niin tämä on kuntavaalien kannalta aivan olennainen kysymys, koska suurempien kasvukeskusten ulkopuolella on erityisen kriittinen ongelma yritysten investoinneille ja elinkelpoisuudelle se, että saadaan työvoimaa. Ja nyt on jo useilla alueilla, muun muassa kotiseudullani Mikkelin seudulla, on siis ihan pulaa, erityisesti niin kuin miesvoittoisilla aloilla, siis rakennustyömailla ja muualla, on siis pulaa ammattitaitoisista kirvesmiehistä ja osaajista. Ja niitä ei siis niin kuin ylipäätään meinata Suomesta saada. Ja jos ei saataisi vaikka näitä EU-etäalueen ulkopuolisia niin kuin työntekijöitä joksikin aikaa, ammattityyppejä ihan normaalilla työehtosopimuspalkalla, niin se johtaisi siihen, että ne yritykset joutuu lopettaa sieltä maakunnista ne tehtaat ja siirtymään suuren kasvukeskuksen alueelle, josta niin kuin saa työvoimaa helpommin. Ja täällä on niin kuin iso aluepoliittinen merkitys myös siihen, että sen takia mun nähdäkseni ihan niin kuin sellaiset henkilöt, ketkä töitä tekee, maksaa verot, käyttäytyy Suomessa lakien järjestyksen mukaan ja käyttäytyy hyvin, niin silloin niin kuin iso palvelus Suomelle, jos he näin tekevät. Niin, mitä perussuomalaisten mielestä tässä tilanteessa pitäisi sitä tehdä? Onko parempi, että tehtaat menevät kiinni, jos ei maahanmuuttajia voida käyttää? No, eihän tämä niin kuin sormia napsauttamalla tämä ongelma, mistä äsken puhuin, tämä rakenteellinen ongelma, että meillä on eläminen niin kallista, että se tuntuu se palkka sen verran pieneltä, että ihminen ei halua esimerkiksi vaihtaa alaa. Kun täytyy kuitenkin muistaa, että meillä on siis satoja tuhansia ihmisiä vailla työtä. Eihän, niin kuin, meillä on niin kuin kahdet markkinat, että meillä on osa kortistossa, he eivät saa mitään työtä, ehkä uudelleenkoulutusta. Ja sitten on tämmöinen, että toivotaan lisää EU- ja etämaiden ulkopuolelta työvoimaa. Meillähän on EU:ssa kuitenkin tämä vapaa liikkuvuus, että tämä saatavuusharkinnan löysentäminen koskee nimenomaan kolmansista maista tulevia. Ja ehkä minua eniten myös, tai sanotaan hyvin pistää korvaan tuolla eduskuntasalissa, kun puhutaan näistä erityisosaajista, niin minulla on nyt hirveän vaikea uskoa, että jostakin Pohjois-Afrikasta tai Lähi-idästä meille nyt massoittain jotain erityisosaajia tänne pompsahtaa. Mm. Kysymys on kuitenkin, mä koen sen, ja meidän puolueesta on tullut kritiikkiä siitä, että tällä poljetaan sitä palkkatasoa, eikä kiinnitetä huomiota siihen rakenteelliseen ongelmaan, että ihmisille jää liian vähän rahaa käteen, jotta kannattaisi ottaa työtä vastaan, muuttaa työn perässä ja ehkä niin kuin uudelleen kouluttaa. Tämä on sellainen ongelma, mikä ei poistu sillä, että me otetaan tänne koko ajan lisää ihmisiä ja sitten se sama porukka on edelleen työttömänä. Mitäs he sitten tekee? Mutta mitäs siis sellaisessa tilanteessa, nyt kun mennään vähän vuosia eteenpäin ja työikäiset ikäluokat vähenee ja on niin kuin seniorivoittoisuutta, niin mitä me niin kuin tehdään sellaisessa tilanteessa, jos ei ole edes työttömänä suomalaisia, vaan ei ylipäätään löydy niin työtehtäviä edes suomalaisia, niin onko perussuomalaisten linja myös siinä tapauksessa? Mä ymmärrän niinku sen perustelun, että suomalaiset ensin, mutta mitäs jos tulee tilanne, että ei niinku yksinkertaisesti ole edes suomalaisia työttömänä, niin onko sitten siinä tilanteessa, että maahanmuuton vastustaminen on niin kova juttu, että sitten ei siltikään? Niin, siis tässähän on tilanne, että vuonna 2030 Suomen väkiluku kääntyy laskuun, niin kuin vaikka maahanmuuttajia tulisi entinen määrä ja työikäisten määrä on jo nyt laskussa. No ensinnäkin nyt viime vuodelta on tilastoja, että meillä on syntyvyys onneksi kääntynyt nousuun. Ja sitten toinen kysymys on se, että onko olemassa joku vakio, kuinka monta miljoonaa ihmistä meitä pitää olla. Että pitääkö olla siis niin, että meillä pitää olla vaikka 8, jos me halutaan pitää vaikka 6 miljoonaa se väkiluku. En tiedä mitä lukua ajattelet. Että vaikka se olisi sitten, että 80% on alkuperäisiä suomalaisia, tai 20% ja 80% olisi sitten maahan tulevia ihmisiä. Et näissä on myös nähtävä sellainen asia, että monista maista tulevilla on hyvin vahvoja kulttuurillisia ongelmia. Tämä on melkein työllisyyskysymys.
että tässä on myös monia muitakin haasteita, mutta en usko, että sellaista päivää, mutta toivon, että tulee, ettei täällä ole yhtään työtöntä, mutta ehkä tämä on sellainen asia, että hyväksytäänkö se asia, että kansa voi olla pienempikin. Että onko siis näin, että meillä on joku tietty määrä ihmisiä, mikä täällä pitää aina olla? Se on taas sellainen kysymys, mikä itseäni pohdituttaa. Muohan ei sinänsä niin kuin huoleta suoraan se, että mikä on Suomen kansan koko, vaan se, että kyetäänkö me siis huolehtimaan meidän nykyisille suomalaisille eläkeläisille riittävä määrä työntekoa, jotta voidaan eläkkeet ja palvelut maksaa. Ja siitähän on nyt seuraava parikymmentä vuotta, 30 vuotta kyse. Eli ei siitä, että pieneneekö Suomen niin kuin populaatio, vaan se, että miten tämä hyvinvointiyhteiskunta pysyy pystyssä. Ja maahanmuutto ei ole missään tapauksessa kaiken kattava resepti, vaan sehän on yksi lisäkeino, jolla me saadaan tietyille aloille työtä tekevää väkeä, mutta ei se ole mikään se, että hei, tällä nyt ratkaistaan ja ovet auki ja haetaan väkeä lisää, vaan se, että he tuo yhden pienen lisän tavallaan niin kuin siihen, jos he tekee töitä. Ja sen takia nämä työlupaehdot ja muut pitää olla riittävän jämäkät ja tarvittaessa niin kuin työperäisen maahanmuuton nämä tietyt pisteytetyt mallit ja ehkä jotkut tulorajapohdinnatkin on mun mielestä ihan järkeviä, mutta niitä ei kannata liian ylös asettaa, koska se johtaa siihen, että nämä tällaiset perinteiset vaikka 2-3 000 euron niin kuin tavallaan työtehtävät saattaa jäädä siis Suomessa tekemättä ja menee firmat kiinni. Mm. Ja siitä tulee vielä suuremmat tappiot sitten yhteiskunnalle. Mites vielä tästä kysyisin, kun julkisuuden kautta välillä tulee tietoa kuitenkin näistä ongelmista, esimerkiksi rakennusalalla, siivousalalla, ravintola-alalla, missä maahanmuuttajien tai ulkomaalaisten työehtoja on poljettu ja on tapahtunut väärinkäytöksiä, niin mikä on kokoomuksen viesti tähän, että miten tähän ongelmaan pitäisi sitten puuttua? No Suomessahan on tiukat lainsäädännöt tähän ja valvontajärjestelmä, ja siis sitä valvontajärjestelmää tietysti kiristämällä. Et samalla lailla kuin ei saa olla työehtojen polkemista kantasuomalaisille, mutta ei myöskään työntekijälle, joka tulee muualta Suomeen. Mutta eihän se sitä niin kuin tarkoita, että jos on ongelmia jossain yhteiskunnan osa-alueella, niin tehdään sitten niin, että sitä yhteiskunnan niin kuin toimintoa ei ollenkaan harjoiteta. Että valtaosa niin kuin ihmisistäkin, jotka on ulkomaan kansalaiset, tekee töitä Suomessa, tekee ihan homma toimii ja niin kuin verot maksetaan ja töitä tehdään, niin nämä epäkohdat tavallaan pitää kitkeä pois ja se kuuluu niin kuin ihan normaaliin yhteiskuntaelämään. Itse haluaisin muistuttaa, katsoin tuossa sitä lehtiartikkelia meidän aivovuodosta, että siinä on meillä yksi haaste, että me ei menetettäisi näitä nuoria ja fiksuja ja koulutettuja ihmisiä, koska niitä jatkuvasti lähtee Suomesta. Ja ainakin tässä artikkelissa oli yksi oli tämä, että meillä on aika kireä tämä verotus, että tämä on yksi asia, mutta niin kuin Antille täytyy kuitenkin muistuttaa se, että ymmärrän hyvin tuon argumentin, että jonkun pitäisi ne työt tehdä, mutta että kokonaistaloudellisesti se ei ole kestävää, jos ihmiset sitten kuitenkin elää osittain yhteiskunnan varoilla. Et meidän täytyisi niin kuin tämä yhteiskunta rakentaa niin, että jokainen voisi elää omilla rahoillaan ja myös ympäri eri puolilla Suomea. Se on niin kuin yksi asia, mutta kyllä näissä niin kuin asioissa mä uskon, että voi löytyä yhteistä säveltä. Kokoomuksessakin on vähän kahdenlaista ajattelua. Teillä on vähän tiukemman linjan ihmisiä ja sitten on vähän sen löysemmän linjan ihmisiä. Että se riippuu nyt sitten, että mikä on eduskuntaryhmän tahtotila silloin, mutta kuten puheenjohtaja sanoi, niin kyllä meillä on näitä tiettyjä keskeisiä asioita, mutta ei me nyt haluttu näitä lukita, mutta puheenjohtaja vastasi, kun Orpo kysyi. Kyllä. Ja nyt valitettavasti meidän täytyy lopettaa debatti. Meillä on aika lopussa, mutta kiitoksia Antti Häkkänen ja Leena Meri tästä keskustelusta. Kiitos. Kiitos.